Hyvää huomenta aamukatsauksen lukijat ja Indersin kuulijat. Käydään Marjanen kanssa läpi viimeisimpiä makrokuulumisia tällä videolla ihan suomen kielellä rautalangasta vääntäen. Puhutaanhan Suomen taloudesta, tietysti kauppasodasta ja maailmantalouden kehityksestä ja mitä se tarkoittaa sijoittajan kannalta. Marjanne, tänään ihan hetki, se on tunti sitten videon kuvaushetkestä tuli Suomen BKT:stä uutisia. Minkälaista? Joo, mielenkiintoisia uutisia. Tilastokeskus julkaisi Q1:n talouskasvuluvut Suomelle. Ja niiden mukaan talouskasvu kasvoi 1,2% vuoden takaisesta. Jee, voi sitä tuulettaa, kun se on positiivista. Näinpä. Kasvua kuitenkin. Mutta tässä oli sellainen mielenkiintoinen juttu, että 2 viikkoa sitten Eurostat julkaisi vastaavat luvut koko eurotaloudesta, tämmöisen pikaestimaatin, niin siellä Suomen talouskasvu oli 2,1%, tämä vastaava luku. Mm. Eli siis alas on tultu ryminällä niin kuin verrattuna siihen pikaestimaattiin. Ja mun piti ihan soittaa tilastokeskukseen, että mitä tämä tarkoittaa, että näkivätkö vanhat silmäni väärin, mutta ihan paikkansa se pitää, että sieltä tilastokeskuksesta mainittiin, että muun muassa rahoitus- ja vakuutusala on tullut nyt Q1:llä tosi paljon alas, mikä painaa näitä lukuja. Okay. Sijoittajalle hyvä kuitenkin muistaa, varsinkin jos sijoittaa isoihin yhtiöihin, niin niillähän ironisesti Suomen taloudelle ei ole mitään väliä, kun ne on niin globaali business, mutta tietysti kotimarkkinayritykset, niin tietysti Suomenkin talouskasvu hyytyy, niin se ei ole niin jees. Kyllä, ja tietenkin oma talous. Sitten kannattaa pitää mielessä, että heijastella sitä oman talouteen. Mä en edes miettinyt omaa työpaikkaa. No, mitä sitten, sijoittaja tietysti nyt taas kerran otsikoissa eniten ollut kauppasota, niin senkään. Voi kauppasota. Toukokuun alussa tosiaan tapahtui, kun USA yhtäkkiä nosti tuontitullejaan kiinalaistuotteita vastaan. Sen jälkeen tämä viestintä näiden kahden kauppasodan osapuolen välillä on tosi paljon tiukentunut. Ja nyt näyttää siltä, että tämä niinku kauppasota on laajenemassa niistä tuontitulleista niin ensinnäkin yhtiötasolle, eli on esimerkiksi tämä Huawei. En mä usko, että markkinat olisi osannut niinku missään skenaariossa odottaa näin järeitä toimenpiteitä, mitä nyt nähtiin. Niin. Tapaus. Ja nyt viimeisimpänä on nämä maametallit. Eli Kiinassa huhutaan lehtitietojen mukaan, että Kiina olisi rajoittamassa jotenkin, ottamassa ne tähän kauppasotaan mukaan ja rajoittamassa niiden vientiä USAhan. Te, jotka seuraatte sijoitusfoorumin pörssien suuntaketjuun, niin teillähän nämä maametallit ei ole uusi juttu, koska me puhuttiin itse asiassa viime viikolla foorumilla niiden käyttöönotosta. Joo. Eikö se kauppa edes käytännössä, tämä ollaan jo pidempään puhuttu, että tämä sijoittajan kanssa asemoituu, että tämä on aika pitkäaikainen ilmiö, vaikka tulisikin jotain teippiratkaisuja, niin se hankaus näiden kahden supervallan välillä jatkuisi. Mutta toinen, niin varmaankin kaikki, millä nääkään kauppaa, ihan sama mikä asia se on, niin varmaan voidaan muuttaa aseeksi tässä sodassa. Joo, kyllä. Ja se kauppahan on hyvin moninaista ja hyvin laaja-alaista. Ja kun näitä aletaan, niin kun näitä esimerkiksi tuonnin rajoituksia lisäämään, niin sehän vaikuttaa siis globaalisti arvoketjujen kautta koko maailmaa. Että niin kun, sen takia nämä lopulliset vaikutukset, niitä on tosi vaikea arvioida. Mm. Että jos ajatellaan niin kun vaikutuksia ihan reaalisesti talouksiin, ne suorat vaikutukset voi olla vain muutaman prosenttiyksikön kymmenyksen siihen talouskasvuun laskevasti, mutta sitten kun otetaan ne välilliset vaikutukset mukaan, eli kaikki epävarmuus ja miten investoinnit käyttäytyy, niin esimerkiksi Kiinan tapauksessa, oliko se ensi vuodelle niin arvioitu, että Kiinan talouskasvu voi leikkaantua 1,5%, mikä on tosi iso luku. Niin varsinkin kiinalaisessa kontekstissa. Kyllä. Miten, jos miettii vielä niin kuin talouskasvun niin kuin toi vaikutus, niin onko tässä vähän se riski, että nyt kun tämä on eskaloitu, tämä kauppasota, niin se oikeasti painaa maailmantaloutta kohti taantumaa? Tai ainakin niin kuin lähemmäs nollakasvua? Joo, kyllä se riski on kasvanut. Mm. Et, kyllä niin kuin, ihan tämän viimeisen parin viikon perusteella, niin kyllä se on markkinoillekin huomattu, että on alettu miettimään sitä, että mitä jos niin kuin, mitä jos tosiaan jatkuu pitkään ja mitä jos vielä pahenee. Että niin kuin, kyllä vaikutus on negatiivinen ja riskit ovat suuret. Eli nyt jos on salkku täynnä syklisiä globaalista taloudesta riippuvaisia osakkeita, niin henkseliä vaan sitten housuihin. Joo. Miten talouskehitys on muuten? Keväällä me puhuttiin hetki, näytti siltä, että olisi tasaantumista ollut, mutta nyt näyttää tällä. No hyvin ristiriitainen on kuva, että just tuossa katoin jenkkilukuja ja kirjoitin niistä makrokatsausta, niin USA:ssa tämä kova data, esimerkiksi teollisuustuotanto, vähittäismyynti, niin siellä on edelleenkin ollut aika semmoisia heikonpuoleisia lukuja, mutta sitten taas pehmeät talousluvut, niin kuin kuluttajaluottamus,
niin on ollut vahvassa kasvussa. Eli hyvin vaihtelevaa, ja USA:ssahan amerikkalaiskuluttaja nauttii etenkin tästä hyvästä työllisyystilanteesta, mikä on tosiaan niin kuin jatkunut. Euroopassa on tosiaan nähty tasaantumista niissä talousluvuissa, eli se taantuma nyt näyttää olevan vähän kauempana, mutta talouskasvu hidastuu. Joo. Korot on laskenut voimakkaasti. Näyttää siltä, että korkomarkkina ei ole niin optimistinen tämän talouskasvun suhteen. Joo, ei ole. Että velkakirjakorot ovat tosiaan tullut urakalla alas ja Saksan 10-vuotistakin saadaan jo reilusti negatiivisella korolla. Ja samoin USA:ssa. Että kyllä se turvasatama kysyntä on kasvanut tässä viime aikoina, mikä sitten heijastelee tätä yleistä niin kuin riskiä, että miten riskiin suhtaudutaan tällä hetkellä. Tämä on mielenkiintoinen tänä vuonna säädätä, kun osakemarkkina on tullut pääosin kuitenkin ylös, samaan aikaan korot on laskenut. Mä mietin, että kumpi on lopulta oikeassa. Niinpä, se jää nähtäväksi tässä. Onko molemmat? Joo. Mites ihan vielä loppukysymyksenä, mehän puhuttiin vuosi sitten, sä puhuit paljon näistä kultakutreista, tästä hedelmällisestä tilanteesta, niin jos miettisi silti optimistisesti, niin ellei kauppasota ihan keinahata tätä tilannetta, niin eikö kultakutri vaikka olisi ehkä vähän harmaantunut, niin eikö tämä sama hyvä olotila osakkeelle edelleen vallitse? No, jos talouskasvu hidastuu, riippuu, että miten paljon se hidastuu, mutta jos taantuma vältetään ja tosiaan inflaatiopaineet on edelleen maltillisia, niin kyllä niin kuin semmoinen harmaahiuksinen kultakutri voi piilotella jossain. Ei niin paljon paha, ettei vähän hyvääkin niin sanotusta. Niinpä, ihan totta. Joo. Kiitos Marianne kommenteista. Käykää tosiaan seuraavana makroon. Sulta tuli tänäänkin hyvät kommentit tosiaan Yhdysvaltain taloudesta Aamarissa. Tässä vaiheessa kaikille oikein hyvää viikon jatkoa. Mukavaa viikkoa.